Joo, eli Järvisen Pasi, maalivahti, niin sanottu comeback tehtynä nyt LASPiin tänne tolppien väliin. Niin, se oli haasteellinen kausi totta kai itsellekin, että tosi myöhässä pääsin vasta joukkueeseen mukaan ja ei ollut sillä ei tietänyt ketään aikaisemmin täältä. Ja tietysti joukkueelle ylipäätään, että samanlainen tilanne kuin nytkin, että uusia haasteita tuli silloinkin monelle, että monelle ensimmäiset divaripelit silloin aikanaan. Ja ei mitään, kyllä silloinkin sillä kaudella kanssa näytettiin vahvaa luonnetta, että vaikka välillä oltiin vähän tappioputkessa ja taisteltiin kuitenkin niin kuin säilyminen siitä. Ja tämä kruunun jalokivi eli Pohjanmaan derbykierros, silloin näytti tämä joukkue, että mihin pystytään parhaimmillaan paineen alla. Uskon, että samanlaisia suorituksia tullaan varmasti näkemään tälläkin kaudella liigassa. Joo, pari vuotta tuli oltua pois ja siitä täältä tuli suunnattua sitten tuonne Vaasan suuntaan rannikolle. Et siinä oli ensin kesällä jo vähän vietiin miestä merten toiselle puolelle, tuonne Sveitsin puolelle, mutta se vähän kariutui ja sitten päästiinkin äkkilähdöllä taas vähän. On samanlainen lähtö kuin tännekin, mutta sitten lähti Vaasan riveihin ja siinä oli pitkästä aikaa semmoinen tilanne, että oltiinkin niinku ennakkosuosikkeja, mitä en ole kauheasti sitä ennen pelannut ja se oli siinä mielessä hieno kausi, että vaikka puolivälin erissä tiputtiin heti 2-0 lauluun, mutta kyllä se opettavainen vuosi oli taas, että sitten sinne muutti ja sieltäkään ketään aikaisempia tuttuja on, niin kyllä se kasvattaa pelaajana ja ihmisenäkin aina vähän. Ja Vaasasta sitten kuitenkin aina selkeä tavoite on itsellä ollut, että lähti silloin liigasta ja liigaan oli tarkoitus päästä takaisinkin, niin Raumalla sitten aukesi paikka Vaasan jälkeen. Ja sieltä kans maalivahdille hyvä paikka mennä, että vaikkei joukkue ihan tähtitieteellinen välttämättä ollut, mutta kassarille se on hyvä paikka, että tulee tilanteita ja pääsee kehittyä vähän eri lailla ja vastuuta taas liigassa uudestaan vähän enemmän. Niin kasvattava kausi ehdottomasti, että nyt aletaan jo pikkuhiljaa jäänkin puolesta olen siellä lähempänä 30, niin rupeaa alkaa niin kuin otteekin varmaan olemaan tasaisemmat ja se on varmasti auttanut nämä 2 vuotta siihenkin. Ja comeback, elämäni ensimmäinen comeback ja kyllähän sitten vähän hymy huulille tulee, että taisi Kalle sanoi ensimmäisen kerran, kun täällä käytiin jutteleen, että jos valitset tämän jengin, niin katuun et tuu. Ja ei ole ainakaan vielä semmoista fiilistä tullut. Että huikeeta taas tällainen tulla auttaa samanlaisessa tilanteessa kuin viimeksi, että uuteen sarjaan. Ja uskon, niin kuin, että tästä hyvä tulee, että nyt jengi on mennyt tosi paljon eteenpäin näiden parin vuoden aikana, mitä on ollut pois. Ja sillä lailla luottavaisin mieliin ja tuohon vielä saatiin muutama sata liigapeliä kokemusta lisää tähän loppuun, niin kyllä tässä on vahvat tunteet, että tämä kausi tulee menee hyvin ja ehkä jopa pudotetaan ehkä jopa pieni pommi tämän sarjan aikana. Juu, urheilijan elämästä. Onhan se urheilija-elämä. Kyllähän se vähän sitä kuvastaa jo, että pääsääntöisesti se mennään sillä urheilijan niin kuin suunnalla ja että täytyy reenata kovaa ja mitä enemmän ikää tulee ja se huomaa aina vanhemmistakin pelaajista, että urheilijan täytyy aina muistaa se oma toiminen ja venyttelyt, kaikki tämä palauttava, että moni luulee, että se on vain sitä täyttä häkää reenaamista, että siinä unohdetaan välillä sit paljon niin kuin tärkeitä osa-alueita, että just tämmöinen palauttelu, pääkoppa, tämmöinen psyykkinen puoli on urheilussa kans tosi kovaa, että varsinkin maalivahdin näkökannasta, että mekin ollaan vähän niin kuin yksilöurheilijoita joukkueen lajissa, että tässä tietysti, että siellä on niin kuin lähimpänä tukena sitten joukkueen sisällä on se toinen maalivahti, että sen kanssa autetaan ja se on kovaa leikkiä, että mekin pelataan ja reenataan kuin ammattilaiset, mut ei tietysti aina ihan ei pysty joka päivä 2 reeniä vetämään niin kuin oikea ammattilainen tekee. Siinä mielessä se joutuu tosi paljon soveltaa ja siinä mielessähän tämä urheilijan elämä on vähän vaikeampaa kuin ammattilaisella, mutta paljon se on duunia ja ei se helpolla ei pääse ikinä tähän tilanteeseen.
Joo, että tietysti tässä nyt kun itsekin muutti taas tota uuteen paikkakuntaan, että en ole ennen Lahdessa asunut, niin joutuu katsoa lisää työpaikkaa ja etsiin sitä vähän, että tota, siinä tapauksessa tietysti apua tuli joukkueen suunnalta ja joukkueen kautta sitten löydettiin tämmöinen yhteistyökumppani, että Kilta henkilöstöpalvelut. Et sitä kautta pääsin sitten meikäläinenkään, ei joutunut kauan peukaloita pyörittäneen kotona ja löytyi tosi helposti ja nopeasti se duuni sitten ja nyt siellä on sitten painettu menee ja se on tosi hyvä puoli siinä, että sen saa sovellettua hyvin tähän meidän joukkuehommaan, että pääsee pelipäivinä lähtee ja saa sen keskittymisen sitä kautta peleihin ja sitten jos tullaan tota tosi myöhään vaikka Oulun reissulta sunnuntaina, niin siellä joustetaan vähän siinä ja et se meni kyllä tosi sujuvasti, että täytyy kiittää siitä Kilta henkilöitä, että sain näin nopeasti se homman toimii ja tosi mutkattomasti, että ei tarvinnut kuin kävellä paikan päälle ja siitä homma lähtikin jo, ei edes huomannut, kun olikin töissä jo sitten. Joo, seuraavaksi olisi sitten vastassa Happee. Tosi kova joukkue. Käytiin jo kerran koittaa niitä vastaan tuolta Tallinnassakin ja siellä vähän jäänyt rikko meidän peliä, mutta muuten näytettiin, että kyllä niidenkin vauhdissa pystytään pysyä ja haastaankin niitä, että tosi taitavia yksilöitä, erittäin pelaa niin kuin pelaa tälle hirvilokolle, että tosi vaikea vastustaja, huippukassarit, kovaa laukovia pakkeja ja niin kuin sanoin, niin taitavia yksilöitä, että siellä hyökkäyspäässä löytyy sitä tulivoimaa, että kyllä taas meitä mitataan taas vähän uudestaan ja mä uskon kyllä, että me pystytään se kotiluolassa kaataan se hirvirytke, että kyllä mekin sen verran vahvoja ollaan tässä leikissä.